No niin, nyt ollaan tiellä, niin tiellä on tosi TV:tä nyt parhaimmillaan. Sillä supistukset menee, se vaimo ottaa ilokaasua tuossa ja koko ajan lähestyy. Tänne se syntyy. Tänne se syntyy, että kello aika on vaan epäselvä. Kohta antavat varmaan tuon sitten puudutteen tuohon selkä ytimme, vaan minnekä se laittavat sen, niin lähtee sitten pahemmat kivut, että pitkä on nyt supistunut. Mutta ei ole vielä niitä pahimpia, että siinä se on tulossa, tullua koko ajan lähemmäs. Näin. Mutta tässä katsotaan, että mihinkä aikaa. Kauanko siellä ollaan salissa nyt oltu? Tässä 3 tuntia nyt on ollut tässä synnytyssalissa. Pikku hiljaa. Mutta ei mitään. Jatketaan harjoituksia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.